No niin, Lift Alive jatkuu ja Ben Amourin ura. Ja Carolinassa ollaan, tai itse asiassa Raleigh, North Carolinassa. Eli Harry James vierana ja 1-0 tappioasemassa ja lähdetään nyt kampeamaan. Josko vihdoin saatais vähän onnistumisia Ben Amourin urallekin, aika vaisu alkukausi. Ollu ja tolpassahan se käy heti. Ja siitä Duncan kiitti laittaa torjunnasta katsomoon tai verkkoihin se taisi mennä. Hyvä vaihto pitkästä aikaa, hyvä. Hyvä ja vauhdikas ensimmäinen vaihto ottelulle. Toinen vaihtokaan nyt ala ihan huonosti. Riistetään kiekko. Odotetaan. Tusti leikkaa tuohon keskellä ja silloin isketään. Ei vaan saatu kunnon tööttiä aikaa. No, ei päästy tuolta kulmasta pois. Tehokasta mailan käyttöä. No, sitä se oli. Ei, 2-0 tilanteessa. Aivan identtinen kuvio kuin aikaisemmin. Siitä matala laukaus. Ei tuota vaan tulosta. Siltä loppu tila kesken. No. Nyt se pääs karkkaan. Oho. Tarjotaan Teissille paikka. Oi ja Teissille toinen paikka. No. Mennään vaihtoon, nyt päästi. Päästiin siihen vaihtoa, että jo tuntumaan vähän jumituttiin tonne jotenkin. Ei ollut hyvää tilaa, tai nyt kehannut tietenkään kesken hyökkäyksen lähteä vaihtoon menemään. No, täytyy pelleä. Vaihtoa, se oli taas vähän niinku hiljasta, niin kuin sanotaan. Tarvitsisi sitä kavennusmaalia jo pikkuhiljaa saada, niin jo törmäilee sen kesken. Koitetaan tämmönen rystylöpakko nostaa se. Niin saat, mene. Siellä on. Olisi pitänyt vaan ajaa rohkeammin maalille, mutta sitä rohkeutta
Se on tietysti, kun ei ole onnistumisia alla, niin itseluottamus on heikko. Ja 3-0 tilanne. Kyllä se on nyt menetetty peli. Vähäkö se kiinni? Pois meikäläisen linjalta. Vähän hämmennetään pakkaa. Haetaan asetelmat seuraavaan matsiin. En tiedä, oliko se Karolainaa vastaan, mutta yhtä kaikki kuitenkin. Tässä nyt koko ajan tuota kälvänaissia soittaa tossa. 3-0 takki. Ja taivallus jatkuu vaan. Kuboodin pelasi nollapelin. Maaleja. Joukkuekaverit ei tykännyt siitä, miksiköhän ei tykännyt. Brett Clark voi palata jäälle. Jokohan se vihdoin alkaisi toi sairastupa tyhjenemään. Siellä on ollut vähän ruuhkaa. Alkukaudesta. No johan tässä puolessa välissä ollaan kohta, jos ei ollakin. Mitäs tosta tulee? 40. No joo. Davis valittiin All-Star-otteluun. Hän on erinomainen pelaaja. Kane suuntaa All-Star-otteluun. Hän on myös erinomainen. Hossa suuntaa All-Star-otteluun. Se on erinomainen pelaaja. Kiit suuntaa, joo, erinomainen pelaaja. Varmasti mukava haastatella tollaista kaveria. Se on sama vastaus vaan jokaisen kohdalla. No niin, skipataan sitten tonne Panterimatsiin, kotipeli. Toivotaan, että saatais muutama voitto alle. Ette pystyneet katkaisemaan tänään voittoputke, jossa Sabres parhaillaan kiitää. Ovatko he todella niin hyviä? No ei, annamme. Voittaa virheiden vuoksi. Miksiköhän johto? Johto ei varmaan tykkää, kun jatkuvasti morkataan noita vastustajia. Tai vähätellä ei nyt varsinaisesti morkata. Oi, farmiin joutuminen ei ole koskaan helppoa. Mitä aiot tehdä varmistaaksesi, että sinut nostetaan uudelleen? Jatka ahkeraa työntekoa ja todista johdolle. Ai. Ei olisi nyt tarvinnut tätä tulla. No pelataan sitten toi vieraspeli Milwaukee Admiralsia vastaan. Mennään sinne sitten. 1-0, 2-0. Hemmetin hyvä päästää puolustamaan. Sitten mennään. Nyt mennään. Seth Jones, joka siellä. Ai kun ei tarttunut kiekkomatka. Kokeillaanhan tosta. Ai, komi pelaaji.
Mihin sinä ryntäilet? Istu alas, poika, odottamaan. Filip Forsberg, eikö sä pelaa? Sehän pelaa tänään jopa nuorten MM-kisa finaaleita. Kattelin tossa lauantaina tota Suomi-Kanada-matsia. Ja oli ihan komeeta, vaikka alkuun näytti, että Kanada vie kyllä pelin aivan tota täydellisesti. Oli vähän sellainen isoveljet vastaan pikkuveljet. Tyylinen peli, mutta sitten se pikkuhiljaa kääntyi Kanadan virheisiin. Ja tota, komea 5-1 voitto. Sieltä sitten loppupeleissä tuli, ja mikä parasta, Teukka iski 2 häkkiä. Toki toinen oli rankkarista ja toinen tyhjiä, mutta tota, yhtä kaikki. Jos vaikka alkaisi sitten jokeripaidassa kirtoamaan pikkuhiljaa. Oi, mikä passi! Voiko parempaa enää laittaa? Ei paljon parempaa voi laittaa. Oli vielä lättysyöttö ja lähti tuolla lättysyöttönapilla. Ei ollut edes tietokoneen laittama lättysyöttö. Vähän liian kaukana ollaan kärkkymässä. No. Mihin suuntaan se kääntyy sitä slaidaa tuntumassa? Mennään vaihtoon. Se oli mitätön vaihto. Mitäs se apina saada nyt pois selästä pikkuhiljaa? Ei saas kunnon laukaa siellä olisi lahdattu. Siitä niin. Vähän käydään muistuttamassa, kuka on pelannut NHL puolella ja kuka ei. Kiertää kaikki. Kun toi vihellyksen jälkeen ne perseilykiintiökin tullu jo täyteen, kun tietokone ohjaa vaan ohi tosta. No niin, saattaisiko nyt se yksi maali tähän kohtaan? Kiitos. No niin, vedetään sen omaa maaliin kaikki hyvä. Siitä käännetään, siitä. Ui, siellä on, eikä mene. Tosta kokeillaan. Oi, siinä on ihan tyhjä maali. Oi, saatiko syöttöpiste? Ei syöttää, no voi.
Sekin vielä. No plussaa sentään tuli. Jotain edes. Pistetili auki. Sinne meni sekin plussa sitten. Olisi vaan pitänyt mennä vaihtoon, kun oli mahdollisuus. Olisi vältytty siltäkin. Voitto tuli. Loukkaantumiset vaivaa Rockfordiakin, ei auta. Se on näköjään ihan sama kummalla puolella pelaa, niin loukkaantumiset on riesana. Olsen on sivussa loukkaantuneenahan sen saa. Siinä lukeekin, että menee jo senat sakasin. Toivottavasti ei mitään vakavaa. Onko se muuten maksimi tota, noissa mittareissa 100 vai 99? Mennään tuonne Hamilton Bulldogsin matchiin sitten asti. Niin, onko se 99 maksimi vai 100? Aletaan pikkuhiljaa olemaan tuossa fanien suosiossa. Ollaanko siinä maksimissa pikkuhiljaa sitten jo? Tappio tulee sielläkin. Ihan hyvä rekordi kuitenkin, 29 voittoa ja 15 tappio. No okei, Hamilton Bulldogsilla yksi voitto enemmän. Äkkiseltään näytti vaan ihan huippu tota rekordilta. Toiseen herään. Aika kovat lukemat taululle. No niin, homma jatkuu ja tota noin niin. Johnny Oduya vai Oduya, kumpi se oli? Oduya se taisi olla. Kaksi maalia eli sattuu vielä pelaamaan meidän kentässä. Meidän kentässä pakkina ne. Koittaa tarjota siihen se hattutemppu. Sitä ennen tehdä itse se yksi maali. Noin se käy. Pieni kärkikynä siihen ja takas ulkopuolelle ja kiekko ylähyllylle niin sanotusti. Niin kuin Jani Alkio sanoo, että tittapo ylähylly. Siellä on kyllä vaan apina pois selästä. Jatka vain maalien mättämistä. No se olisi nyt tarkoituksena sitten. Siinä ei enää kauan ottaa. Se kävi yllättävän helposti. Sitten täytyy nyt muistaa, että ollaan taas AHL-puolella. Kokeillaan. No niin, no sehän on oikein glitchotti. Aivan identtinen tilanne. Kokeillaanko? Saadaanko 3-3 maali? Vaikka se nyt meneekin aika herkästi tossa, mutta koitetaan. Ihan piruuttaa.
pilasit perkele meidän puhtaa hattutempua. Jatka vain maalien mättämistä. Petteri Nokelainen, vanha jokeri. Raataja siellä syöttöpisteessä kiinni. Ups. Siinä oli lähellä, ettei lähdetty penalttiboksiin. Annaksi vältä jäähyä. Se meinasi se tehtävä mennä pieleen aika nopeasti. Noniin, tosta. Ei olisi pitänyt vetää suoraan, kun päästi tuon laukaisun. Että käykö repimään äijä? Silloin lähtee. Noniin. Ai. Nyt saada... Edes AHL puolella voi tätä tappelua voita. No niin, kyllähän se lähti. Ja eleet on sen mukaiset. Mitä? 2 maalia voitettu tappelu. Se tökki aikansa. Siitä lähti. Melkoinen comeback ja aika kova isku toi viimeinen kaveri. Olisi lentänyt varmaan metrin eteenpäin, jos ei tuomari olisi seissyt edessä. Vältä jäähyä meni. No, se on nyt sitten menetetty. Se tehtävä mii. Ei saatu arvokkaita 50 XP:tä siitä. Ehkä me nyt voidaan elää sen kanssa. Nyt se hattutemppu. Uran ensimmäinen. Ei, sohvataan, että kiekkoa tänne vastusta. Ai, olisi pitänyt hakea kämmenelle vaan tuokin tilanne. Sinne vaan maalille, kovaa. Se on hyvä, että maali lensi pois paikalta. En olisiko tosta saanut vielä jotenkin käännettyä syöttöön. No, se tilanne oli ja meni. 6-2, aikamurska lukemat. Saatiin taululle ja hei, apina pois selästä vaikkakin halvoilla maaleilla, mutta se nyt ei varmaan tän haittaa. Saatiin siis sen verran tuota puolustajaa käännettyä, että se kadotti kiekon. No, kuitenkin.